Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Nyt siellä on näitä säästöraameja ja budjettiraameja mietitty ja vaikuttaa kyllä yllättävän järkeviltä monet näistä. Esimerkiksi näiden indeksikorotusten jäädyttäminen tietyissä asioissa, niin se tuo ihan hirvittävän suurta säästöä. Ja koska siis 2/3 valtion budjetista on nämä vasemmisto ja muut sitoneet tämmöisiin indeksikorotuksiin, jotka automaattisesti nousee. Ja jos näistä indeksikorotuksista luovutaan joksikin aikaa, saadaan merkittävää säästöä. Esimerkiksi jos Yle verosta, niin ei annetakaan indeksikorotusta 2 vaalikautena, niin 120 miljoonaa säästöä. Eikö aika mielenkiintoista? Eli näitä keinoja on siis olemassa, millä voidaan hyvin tehokkaasti toteuttaa näitä säästöasioita. Kysymys on vaan siitä, että siellä tietysti lähes tulkoon se on se RKP, joka on siellä vastaan näitä kaikkia uudistuksia. Mutta nyt nähdään sitten, pitääkö Orpo kiinni niistä papereista, niistä neuvotteluista. Eli nyt vaikuttaa siltä, että tässä on tulossa uskottavuutta. Ja tosiaan kehitysavusta, niin siihen oli suunnitelma, että pudotetaan se keskitasolle 200-300 miljoonaa euroa, kun sehän on rönsyillyt ihan mielettömiin lukuihin. Niin siinäkin tulee siis valtava säästö. Ja tämmöistä kyllä siellä nyt täyttää ihan järkeviä ehdotuksia. Nyt kysymys on vaan siitä, että onnistuuko tämä media tai Yle tai sitten tämä RKP jotenkin näitä asioita sotkemaan, että niitä ei tavoitteita saavuteta. Mutta sehän on niin, että Orpon on vaikea luopua niistä tavoitteista, mitkä on asetettu, minkä he ovat vaalikampanjassakin. Eli toisin sanoen, niin ei se perussuomalaisten asema nyt ihan mahdoton ole. Eli siellä olisi nyt, jos RKP ei pääse sotkemaan, niin tulossa monia sellaisia, jotka on juuri myöskin perussuomalaisille mieleisiä ja sellaisia, mitä he ovat siinä vaihtoehtobudjetissakin esittäneet. Eli aika mielenkiintoisia neuvotteluja ja asioita me ollaan menossa kohti ja kyllä ottaa valtamediaa, ottaa päähän. Ja Yle on ihan kauhuissaan, jos se indeksikorotus jätetään pois 2 vaalikaudelta. Kyllä, mutta se ei varmaan se indeksikorotuskaan riitä. Kyllähän siis Yleltä täytyisi ihan, se paras homma olisi, että se olisi maksu kanavan takana. Eli ne, jotka haluaa katsoa Ylen ohjelmia, niin katsoo ja maksavat siitä oman sen panoksensa. Se olisi niin kuin reipasta ja reilua. Se, että nyt esitetään, että köyhät ei sitten mukaan näe sitä ja tätä, jos on maksukanavan. No ei ne köyhätkään tarvitse mitään vihervasemmistopropagandaa. Köyhät tarvitsee asiallista tietoa. Ja tämmöisellä pohjalla voitaisiin kehittää niin, että tosiaan Yle tarvitsisi varmaan vain yhden kanavan. Ja siellä pitäisi kehittää niin, että se ohjelma olisi tasapuolista, järkevää ja sellaista, joka olisi positiivisesti edistämässä tätä suomalaisten yhteiskunnan hyvinvointia ja viemässä asioita järkevään suuntaan ja antaisi meille asiallista tietoa erilaisten vaihtoehtojen muodossa. Siis eihän Ylen ohjelmissa missään ole vaihtoehtoja. Siis jos sanotaan, siellä on hyviä tämmöisiä historiasarjoja, niin siellä on kuitenkin niissä ne konnat jo valittu, eikä niistä konnista voi sanoa yhtä ainutta hyvää sanaa. Ei siellä oteta toista näkökulmaa yleensä huomioon. Joo, hyvät ystävät, niin jatketaan näiden asioiden äärellä. Jos haluatte minun kanssa pohtia, niin älkää epäröikö, tilatkaa tämä kanava. Ja ajatellaan näitäkin asioita, että nyt olisi mahdollisuutta jopa toteuttaa näitä tärkeitä asioita, mitä perussuomalaiset ja kokoomuskin on vaihtoehtobudjetissaan ja kristilliset edustaneet, esittäneet. Kiitos teille ja jatketaan. Hei hei!